Tervetuloa taas uuteen Cubase tutorial-jaksoon. Ja tänään käsitellään vähän raidan hallitsemismahdollisuuksia ja ominaisuuksia. Aloitetaan tärkeimmästä, koska ihminen on visuaalinen otus ja tykkää väreistä. Ja meillä on ollut hirveä harma projekti tähän mennessä, niin mennäänpä esimerkiksi tuonne GTR1 kohdalle. Viedään kursori sinne ja sitten teillä ei olla rullahiirassa, niin rullailkaa, niin saatte valita ihan oman mieleisenne väri. Niin mun mielestä, no kitara on kyllä oranssi keskimäärin. Otetaan nyt vaikka just oranssiväri jokaiselle kitaralle, niin ainakin saadaan vähän väriä ja eloa tähän projektiin. Ja muutenkin nämä värit voi viestiä eri asioita, jos on hirveän advanced ja tekee jotain tämmöisiä omia kaavoja näiden asioiden suhteen. Bassohan on vihreä. Ja sitten rummut, ne olisiko ne siniset? Ne on aika siniset, kyllä. Olkoon vaikka näin. Ja sitten otetaan tässä vaikka tämmöisiä perusjuttuja. Eli tuossahan me nähdään tuo volume tuolla vasemmalla. Saadaan tuosta säädettyä yhtä lailla, kuten esimerkiksi sitten mikserin näkymistä, eli F3 takaa, kun löytyy tuo, niin sehän säätyy just senkin mukaan. Niin ei siinä mitään sen suurempaa. Sitten sen volumen alla tuossa meillä on panorointi, eli toisin sanoen kuinka paljon se on vasemmalla, oikealla, tai sitten jos teillä on joku laajennettu setup, niin että saa, lähetetäänkö sitä takakaiuttimiin vai tuleeko se keskeltä vai mistä, niin edelleen. Nyt kun mulla on tällä stereo-setup, niin left ja right on se, mihin mun jutut on rajoittunut. Tuollahan meillä on myöskin mute, eli saadaan raita mykistettyä, ja solo, jolla saadaan vain se raita kuulma soolona. Sitten tuossa on myöskin tämmönen track delay in milliseconds. Jostain syystä, jos haluatte viivästyttää muutamia millisekuntteja teidän raitaa, niin do so. En oo ihan hirveästi käyttöä sille keksinyt. Tuossa meillä on se input ja output myöskin ne jokaiselle raidalle. Sitten meillä on täällä inserts, eli toisin sanoen me voidaan muokata jonkun raidan ominaisuuksia lisäämällä siihen joku insertti. Otetaanpa nyt esimerkiksi, mä pistän tuon alueen toistamaan ja laitetaan soololle tää Guitar 1 raita. Kuunnella sen säkätystä. Me voidaan laittaa inserttiin joku efekti esimerkiksi, mikähän olisi siisti. Flanger. Selvä. Voidaan laittaa tommosia efektejä tai sitten delay. Voidaan tehdä silläkin tavalla. Pistetään tuohon joku mono delay. No nyt tuli ainakin psykedeellinen. Joo, en tiedä jos haluan pitää näitä. Toi flanger ei sinänsä ollut niin hirvittävän paha, niin pidetään se vaikka. Sitten myöskin täällä on tää sense, mikä on ihan kätevä. Toisin sanoen luodaan vaikka uusi tämmöinen kaikuraita. Eli oikea klikataan tuosta ja sitten laitetaan add FX channel track. Ja tehdään nyt vaikka, että se on stereo kaikuraita. Otetaan tuolta toi Revelation, mä tykkään siitä ja laitetaan vaikka sen nimeksi Kaiku tälle raidalle. Mä oon tykästynyt ihan tää Large Studio Natural, se on jostain syystä kiva. Ja sitten tehdään niin, että lähetetään sendillä Guitar 1:stä sitten tuohon Kaikuun. Eli toisin sanoen, nyt kun me laitetaan soololle tämä. Nyt tossa on vähän enemmän tilaa. Ja sitten voidaan määritellä, kuinka paljon signaalia me lähetetään sinne kaikuun. Nyt me lähetetään vähemmän. Ja näin edelleen. Nythän tää reagoi myöskin siihen, kun me ollaan tässä pre-fader. Tai itse asiassa tää on post-fader-tila tietenkin. Joo, ei oikein miettiä itsekin. Eli toisin sanoen, nyt kun me vähennetään volumea tässä, se vähentää myöskin suhteellisesti sen sendin volumea. Eli toisin sanoen, kaiun määrä tavallaan aina pysyy samanlaisena, mutta mehän voidaan myöskin tehdä niin, että se on pre-fader. Eli toisin sanoen mennään tuonne sendiin ja painetaan tuosta noin. Eli nyt pistetään toi vaikka nollaan. Se tarkoittaa, että vaikka me otetaan volumet nollaan tästä, se lähettää silti aina sinne kaikuraitaan 0 desibelin verran sitä kitarasignaalia. Sitäkin voi hyödyntää jossain, jos haluaa. Siinäpä ne olennaiset. Ja vielä voisin muistuttaa tässä, että tuolla on toi notepad. Siinä voi kirjoittaa kaikkea kivaa. Soitettu PRS SE Custom 24 kitaralla. Tai jotain vastaavaa.
jotain mikkeihin tai äänitysteknisesti liittyen. Voi olla ihan hyvä tämä muistiinpanoja, niin ei kai siinä.